Nimeni on Bond. Wilfred Bond. Ei vaiskaan. Minä olen Jarmo Koski. Minä näyttelen Wilfred Bond-nimistä hahmoa Kvartetti-nimisessä näytelmässä. 24.9. ensi ilta. Kvartetti kertoo eläköityneistä oopperataiteilijoista, laulajista. Heillä on siellä kolmen kimppa. Kaikkia rauhaisaa oloa, niin kuin vanhainkodissa on. Siellä on bingoa, siellä on salsaa, siellä on luentoja. Ja kaikki sujuu oikein mukavasti, kunnes eräs suuri tähti tulee sinne, myös sinne vanhainkotiin. Ja hän sotkee tämän kolmen kimpan aika lailla kovasti. Tulkaa katsomaan, mitä kaikkea tapahtuu.